Ei huono. No ei sekään huonoa, joo. Kyllä. Aina mieluummin. Aina mieluummin. Pääsee helpommalle. Pääsee helpommalle ja se ei ole niin raskasta. Painavin työkalu. Mutta muista, mitä kannat mukaan. Niin. Joo. Se on taskussa koko ajan. Tää painaa kokonaisuudessa enemmän. Tällä pääsee kuule alkuun. Ja... Ei huono. Ei huono. Molemmat on aika kriittisiä. Ne ja molemmat löytyy. Kyllä. Päivät on erilaisia ja aika menee nopeasti, kun on kivaa. Nimenomaan, kun on jokainen päivän erilainen.